La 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 la. Boom. Se olisi reissun toinen aamu. Karvanaamarit lähti juuri Kätkäsuonnosta puottaa pohjoista kohti. Pääs vähän aamulla leikkimään Mönkielläkin, mikä oli aivan ehkä parasta. Ja nyt sitten Tromssa on varattu leirintäalueelle paikka. Koitettiin, että pääsisi tässä mahdollisimman aikaisin lähteä aamulla liikenteeseen, niin ehtis vielä käydä vaikka fillarilla sitten Tromssan keskustassa, jos säät sallii ja pää kestää sen sillan ylittämisen pyörällä, mutta we will see. Mutta nyt tätä suhteellisen tylsää baanaa sitten Kilpisjärvellä taitaa seuraavan kerran maisemat vähän muuttua sitten. Niin kuin Strömsössäkin sauna taisi kärähtää, niin kärähti käämit täälläkin. Emolevy paloi. Eilen toimi päivällä vielä hyvin ja illalla ei minkäänlaista yhteyttä enää. Ja tuossa illan googletellut, niin ilmeisesti siitä sitten kärtsäs emolevy. Ei muuta kuin takaisin tehtaalle Hollantiin sitten huoltoon. Saattaapi olla, että jää noin ilmapätkät nyt sitten vähän vähemmälle kuvaukselle, ellei jotakin tässä sitten keksitä. Mutta nyt vähän editointihommaa ja jykää ajaa ja Kilpisjärveä kohti. Nyt ohitettiin juuri Muotkatakka ja Suomen valtateiden korkein kohta ja tästähän oikeastaan vasta sitten nämä maisemat avautuu, kun mennään Kilpisjärven rantaan sitten. Pikkusen oli pomppusta tuo loppu, mutta ei mitenkään ihan älyttömän tuskasta, mutta pikkusen oli vaikeahkoa tuo editointi tuossa samalla. Siinä olisi saana sitten. Ei pöllemmät maisemat. Paha täällä sakkia. Paljonkin. Siitä varmaan 10 vuotta, kun mäkään oon viimeksi käynyt täällä. On vähän muuttunut maisemat. Sahkal Hotelkin on uusi. Hienon näköinen. Sitten napataan vielä Suomi dieseliä, vaikka ilmeisesti Norjassa on about sama hintaista tällä hetkellä tuo polttoaine, mutta vejetään nyt vähän kotiin päin, jos ei ihan törkyhintaista ole. Kilpishalli. Onkohan he niinku jonossa vai muuten vaan tukkimassa tietä? Siinäpä on kohta oikealla retkeilykeskus. Melko monta kertaa on tullut siinäkin käytyä pizzalla vaelluksen jälkeen. Där. Siinä on Kilpisjärvi.
skipataan tää tällä kertaa ja pysähdytään tulomatkalla sitten ehkä enemmän kattelemaan tuossa Soton yliopiston tutkimushässäkkä. Polkupyöräisellä näyttää on pihalla, mutta siihen perustalla ja tossa on siellä. Sitten saavutaan tulliin. Peräkontti täynnä huumeita, mutta ajateltiin, että ei tällä kertaa niitä tullata. Jää enemmän itelle niistä sitten. Heti kun tulee Norjaan, niin meinaa koko ajan kuolla, kun joka paikassa on niin vaarallista. No, miltä näyttää? Joo, ei. Kyllä Temmesjoki virtaa sentään voimalla verrattuna tähän. Nyt sitten pamautettiin tänne Tromssan keskustaan päin. Toi Tromsbrua näkyy kiinni. Eli mennään täältä tunneleita pitkin sitten maalta. Aika psykedeellisen näköistä maisemaa. Pientä pyöritystä täällä Tromssassa nyt. Taas tunneliin. Whoop. Valmistaudut kääntymään vasemmalle. Yes. 200 metrin päästä käänny vasemmalle. Drop in caravan parkering. Tosi viihtyisän näköinen. No niin, sitten saavuttiin Tromssan leirintäalueelle. Saatiin tsekattua itsemme sisään. Tää on vähän muuttunut siitä, mitä mä oon viimeksi käynyt. Noin vaunupaikat tossa, noin tossa tommosella kentällä. Mutta nyt tänne on laitettu tämmönen tekonurmi tyylikkäästi. Sitten päästään suomalaisten viereen näkyyn. Parkkiin. Tää tekonurmi on jotenkin ehkä vähän overkill ehkä olisi. No, eipähän mene paskaksi. Täällä oli semmonen erikoinen sääntö, että täällä ei saa käyttää markisia ollenkaan. Hän olisi Jäämeren katedraali. Hienoilla paikalla. Toi silta on autolta nyt kiinni, että sinne pääsee pelkästään pyörällä tai kävelle. Meitsi ja korkeapaikkakammo. Tromssan silta on suljettu näköjään nyt. Autoilta pyörällä pääsee kyllä. Ja kävellen. Ja saatana kapia tämä reitti ja suoraan tiputus tonne Jordaniaan tosta. Toista puolella olisi päässyt pyöräillä, mutta kun tässä tiipit vettää 100 vastaan. Ja tää on tälle, että 2 pyöräsarvet mahtuu niinku just tässä, niin pitäisi toisella puolella ajaa tuossa ihan reunalla. Niin no go. Martille tommonen. Tuon kaamotuksen yli mä äsken ajoin ja kohta ihan valitettavasti takaisin. Tromssan keskusta on näin tiistai-iltana todella kuollut. Ei mitään. Saksalaisturisteja ja muutama tommonen risteilijä on tuossa satamassa, niin niitä porukoita näkyy. Yksi hurttikruutteni tohon ajoi satamaansa. Mutta aika
rauhaisaa on. Siinä olisi Amundsen Ruwald parkassansa. Tip. Tässä kun Tromssan keskustasta mennään vähän tänne saaren kärkeen, niin täällä olisi ollut tämmöinen Bobil-park. Ilmeisestikin parkkitilla saa olla parkissa. En tiedä paljonko maksaa, enkä alkaa selvittämään, mutta tässä saisi yöpyä. Ja tämä on ihan kävelymatka päässä tuosta keskustasta. Nytkin näyttäisi olevan vielä tilaa. Ei tietenkään minkäänlaisia palveluita, mutta aika makiat maisemat. Ei kyllä mitään valittamista. Tuli ihan täydellinen keli. Ihan pläkä toi meri. Ja on kohtuullisen kirkasta vettäkin. Tromssan kaupunginkirjasta. Kokoelmat on valtavat.